No niin, se olisi maanantai-iltapäivää ja justiin tässä kotiot tulin ja mä ajattelin, että mä jotain safkaa teen ja mun oli eilistä safkaa, ton näköistä safkaa on tehty tuossa lauantaina ja sitä on syönyt eilen ja eilen lisäsin vähän tonnikalaa ja nyt mulla olisi siihen lisättävää sipulia tossa ja sitten meillä on sipulikone on tässä. Ei tuu, tarvi itse tehdä mitään. Kansi kiinni ja sitten katsotaan miten sipulit sieltä, miten ne tulee hienosti. Eli siihen ja sitten siitä vähän näkisi, että miten ne sipulit sieltä tulee. Noin katsotusti sipulit tulee. Eli ei tarvitse enää niin kuin pilkkoa käsin sipulia, jos haluaa vähän hienoa sipulia. Niin ei tarvitse sitten sotkea käsiä ja eikä silmät kirvele. Ja tollain noin kuin tosta sitten. Kaataa ja kaapii tosta tohon sipulit tonne joukkoon ja sitten sekoittaa sitten siitä. Tosta vähän sitten. Sekoitusta. Lisää sipulia pistetään kyllä, mutta joo. Mä jatkan täällä sipulin laittamista ja näihin maanantai-iltapäivän tunnelmiin ja näihin ruuanlaitto herkkuhetkiin täältä tähän.